Jenni Steinmeierin Tyttö maissipellossa on itse asiassa valtava tragedia. Se on draamanäytelmä, jossa on myös erinomaisia lauluosuuksia. Nämä kaikki näyttelijät laulaa kuin enkelit. Ja tämä on hyvin tragedinen tarina suomalaisista palvelusneidoista, erityisesti Anna Jokisen tapauksesta 1913 vuonna, kun hän katosi. Ja siitä oli muun muassa Daily Starissa juttua. Ja tässä tyttökadoksissa. Mutta tämä kertoo myös monista muistakin tapauksista. Ja äärimmäisen tragedinen juttu on nämä naisnäyttelijöiden esittämä ja tämä tarina, että kuinka paljon suomalaisia palvelusneitoja katosi ja heitä ehkä myytiin valkoiseen orjakauppaan tai he joutuivat isäntiensä raiskaamiksi, saivat aviottomia lapsia. Oli muutenkin semmoista niin kuin epävarmaa se eläminen, mutta toki oli paremmin ehkä asiat kuin Suomessa. Eli siihen aikaan 1900-luvun alussa oli tietysti kaikkea kultaryntäystä ja hopearyntäystä ja lännen meininkiä ja tuonne Pohjois-Amerikkaan lähdettiin leveämmän leivän toivossa ja siinä toivossa, että saisi parempaa eloa, jopa lähetettyä kotiin rahaa, jos oli paljon pikkusisaruksia tai muita. Mutta dramatisointi ja ohjaus on Anna Veijalaisen. Ja sitten tässä on musiikkia. Eppi Ursiin on sekä säveltänyt kappaleita muun muassa Tiellä kerran kohtasin ja sitten My Finnish Soul. Ja sitten hän on sovittanut muun muassa Lännen lokaarin ja sitten säveltänyt Miksi sitä muistelette ja monta muuta. Ja tässä on niin kuin muun muassa Säkkijärven polkka ja Taivas on sininen ja valkoinen, Ievan polkka, En tullut taloille ja erilaisia Vanhan pian polkkaa ja muita tämmöisiä. Että ne musiikkikappaleet todella paljon niin kuin saa tätä kevyemmäksi. Ja Anu Palevaara, Cecilie Orplin ja Pinja Flink, hetkinen, joo, niin he on kaikki todella karismaattisia. Mä oon aina siitä alkaen, kun ensi kerran näin Cecilie Orplinin hänestä pitänyt ja myös tutustunut myöhempään Anu Palevaaraan näyttämöllä. Toki tuttu alkuperäisestä Salkkarit-jaksoista näyttelijänä. Ja sitten tänään, tai kun kävin tämän katsomassa 9. lokakuuta, niin Pinja Flink tuli uutena tuttavuutena ja hänessä on myös valtavasti niin kuin todella tätä esiintymistaitoa. Hän osaa ottaa yleisön sille mukavasti ja nämä musiikkikappaleet, niin heidän äänensä todellakin sointuuko enkelit yhteen. Ja sitten ne koreografiat, mitä Anna Veijalainen on pistänyt heidät tekemään. Ja tässä on silleen jännittävällä tavalla, että yleisöä oli 7 kohti niin kuin eri puolella tätä katsomotilaa, koska koko teatterissahan katsomotilaa sitten vaihtelee esitysten myötä, niin nämä otti hirveän hyvin tilan haltuun ja se oli vaikuttavaa, kuinka paljon he, niin kuin, he oli ihan alusta asti todella läsnä ja todella energisyydellä esittivät tämän näytelmän. Ja sitten siinä tuli myös esiin, eli Anna Veijalainen oli myös niin kuin ottanut
sitä vähän niin kuin yhteiskunnallista ja poliittista otetta tähän. Tuotiin Puolan aborttilakia, eri maita ja eri henkilöitä, jotka on menettänyt jopa henkensä näiden aborttilain muutosten myötä. Että tämä itselle tämä oli todella, todella vaikuttava esitys, että mä jopa ajattelin, että nyt kun mä oon nähnyt syksyn 2024 teatteritapauksen, ja tästä oli myös Hesarissa ja Hufvudstadsbladetissa arviot, ja todellakin menkää ihmeessä katsomaan. Nyt on lokakuun puoliväli, eli 16. lokakuuta on esityksiä ja eteenpäin on esityksiä ja marraskuussa on esityksiä. Käykää katsomassa itselle sopivat takaan, ettette kadu, että menitte tämän katsomaan. Hyvä koko teatteri, hyvä Anu Palevaara, Cecilia Orplin ja Pinja Flink sekä Anna Veijalainen, Eepi Ursiin ja monet muut tekijät. Erinomaista työryhmää. Moikka Kulttuurikuldur, moikka, nähdään seuraavalla videolla.